Taso on hallittu. Se on 200 000 euroa. Voida puhua, voida puhua. Mä otan sen autolla haussa. No mä tulin silloin. Siellä on joku rotta. Tippu. Nyt on likainen kyttä, sä pääsit banneille ymmärrättää. Tapan posse, otan poske, mun pillu kostee, ei saa koskee. Tapan posse, otan poske, mun pillu kostee, ei saa koskee. Mut saa kattoo jos haluu, valtais pyörii edin palu. Pari kalu suussa, mä sanon nami nam nam. Van kami tuu kami in mai tami tam. Siis saa olla liikainen poliisi. Mulla ei ole mitään mahdollisuus lähteä saarille, ei mitkä jos mua laitan, mä oon kytissä. Mä voin tehdä vittu mitä mä haluun nyt. Pelle. Mui tuu mitä originaali! Homo, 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 homo. Vittu mä ammun sut oikeesti, mä en jaksa sua.